Hei, tässä sydämen äänellä Inga pitkästä aikaa. Mä tulin kertomaan tänne vähän kuulumisia tähän Sydämen ääni-kanavaan liittyen. Mä oon tekemässä uudistusta ja uudenlaista videosarjaa tähän aihealueeseen liittyen. Sen uuden videosarjan nimi on Uskalla onnistua. Musta tuntuu, että meillä monilla ihmisillä on semmoisia vähintäänkin alitajuntaisia esteitä onnistua elämässä erilaisten haaveiden ja hankkeiden ja unelmien kanssa. Ja siksi mä haluan haastatella erilaisia ihmisiä, jotka on kenties monenkin mutkan kautta päätyneet siihen, että ne on uskaltaneet onnistua tai ne ovat onnistuneet jossakin hankkeessa elämässä. On se sitten joku elämäntapa muutos tai muutto toiseen paikkakunnalle tai maahan tai uusi ihmissuhde, jossa onkin onnistunut, uusi parisuhde, jossa asiat on mennyt hyvin, vaikka aikaisemmin olisi ollut suuriakin haasteita parisuhteiden osalta. Onnistunut löytämään ihastuttavan ystävän, jonka kanssa on löytynyt syvä sydänyhteys. Tai onnistunut saamaan jonkun haaveilemansa lemmikin tai jonkun harrastuksen, mistä on kauan toivonut. Oli se ihan mitä tahansa, niin mä haluan sitä kautta ikään kuin valaa toivoa ihmisiin, että on paljon erilaisia asioita, joissakin voikin onnistua, mutta se vaatii vähän sitä uskallusta, että uskallatko sinä onnistua. Ettei se lähtökohtainen ajatus ole niin kuin huomaamatta kenties se, että no ei se kuitenkaan onnistu. Ja silloin ei ehkä uskalla lähteä haaveilemaan eikä tavoittelemaankaan sitä. Ja usein kun tavoitellaan jotain unelmaa, jotain joka on tosi tärkeä ja sydämen asia itselle, niin ei se mene niin, että sä menet suoraviivaisesti siihen unelmaasi kohti, vaan siinä voi olla monenlaisia vaiheita, joissa tuntuu, että mä luovutan, mä en enää usko tähän, ei tää onnistu koskaan. Mutta sitten yhtenä päivänä se unelma voikin olla totta. Niin sen takia mä haluan tällaisia tarinoita jakaa, että me kaikki uskottaisiin enemmän siihen, että kyllä ne haaveet voi sittenkin toteutua. Meidän täytyy vaan säilyttää usko siihen ja luottamus siihen, mitä se sydän sanoo, että se on se mun elämä. Kyllä se on tulossa sellainen, mistä mä sydämessäni haaveilen, mutta siihen täytyy pystyä uskomaan ja luottamaan. Ja siksi tämä Uskalla onnistua -videosarja on tulossa. Jos sulla on joku semmoinen tarina, missä sä oot onnistunut ja sä haluat jakaa sen muille sitä varten, että muutkin alkaisi uskoa enemmän, koska me tarvitaan onnistumisen tarinoita, niin ota muhun yhteyttä, niin mä voin tulla juttelemaan sun kanssa siitä, että minkälainen prosessi sulla on ollut se, kun sä jotakin lähdit tavoittelemaan tai haaveilemaan ja miten siitä sitten aikanaan tuli totta. Että tämmöisiä toivorikkaita tarinoita, niin ota muhun yhteyttä, niin mä voin tulla juttelemaan sun kanssa. Eli uskalla onnistua sydämen äänellä tänään, Inga.